No niin, tervetuloa lehdistöön tiukkaakin tiukemman väännön jälkeen. Eli Forssan alku, Kouvot Taret, 98-93 jatkoajan jälkeen. Ja vanhan tavan mukaan ensin kysellään vähän pelaajilta ja sitten jatketaan valmentajien kanssa. Vierasjoukkue Johanna Räty, kolmosten prosentti 46,5 vai mitä mä katsoin jotain sinne päin. Niin kerro sä, mihin sinusta peli ratkesi ja miltä tuntui pelata? No totta kai harmittaa lähteä playereihin häviön jälkeen, mutta koen, että me ehkä hävittiin nyt aika paljon omiin mokiin. Meillä tuli semmosia, mitä me oltiin katsottu, että mitä pitää ottaa Forssat pois, niin sitten meillä tuli muutamia nukahduksia niissä. Niin ne oli yksi syy. Sitten no Forssa voitti kyllä levaritkin ihan 9, niin kyllä sekin vaikuttaa tässä. Joo. Onko kysymyksiä Johannalle? Ei. Sitten kotijoukkue Selby. What amazing game. Thank you. What do you think? I'm really proud of our team for, sticking together. And when we kind of started to let them come back into the game, we pulled together and got the win. So I'm really happy with that and how our team played. What about your own game today? I'm happy with how I played today. I think I still missed some easy baskets, but overall I'm happy I could help my team with rebounds and scoring and assists and get us the win. Onko Selbylle kysyttävää? Okay, player, thanks. Thank you. You want to go to shower? Thank you. Ja sitten piinapenkkiin valmentajat. Joonas, olette pelannut loistavaa seasonia nytte. Kerro sä, että mihin sinusta peli ratkesi ja yleensä pelistä. Joo, ensinnäkin onnittelut Forssalle voitosta ja täytyy sanoa samat sanat, että meillä on peli parantunut tässä helmimaaliskuussa, mutta niin on Forssallakin, että siellä niinku molemmat ollaan hilattu itseämme pikkusen ylemmäs sieltä pohjamudista, missä syksyllä oltiin. Mutta fyysinen matsi, mihin hävittiin, niin ei niin se keskittyminen riittänyt aina niin kuin koko 24 sekuntia puolustaa. Et väli tehtiin tosi hyvää työtä niin kuin Jansseenin Vekankaan ja saatiin niin kuin se vähän puuroksi se Forssan hyökkäys ja sitten tulee Nena Lindströmille pallo ja mennään ali joku palloskriini. Ja tosi paljon kävi tällaisia niin kuin nukahduksia, että ei niin kuin ihan pystytty viimeistelemään sitä puolustusta. Ja kyllä mulla niin kuin kaiken kaikkiaan siitä puuttui se viimeinen intensiteetti, mikä meillä on niin pelikarhuja vastaan, että sekin oli suurinumeroinen matsi, mutta etenkin niin kuin se toinen kolmas erä silloin, niin pystyttiin nostamaan sitä fyysisyyttä ja tapella paremmin palloskriineistä, niin mun mielestä meillä ei ollut sitä ihan tänään yhtä hyvin. Mutta parempi voitti kohti niitä parhaita pelejä. Selvä. Sen verran täytyy sanoa, että ootko ruvennut miettinyt koskaan niin kun lähteä minkään bändin solistiksi, meinaa sulla ääni kyllä riittäisi. En ole vielä sitten, mulla on bussissa, mulla on kielletty laulamasta, että mikki ei kuulemma toimi jostain syystä, että oma mummo on ainut, joka sitä ääntä on kehonnut. Onko kysyttävää? Olisin kysynyt, mikä oli tuomaripeli sun mielestä, että oliko rehti? No, en mä osaa sanoa. Musta tuntuu vähän hassulta, että toi vapari jakaama on noin, että Forssa etsi 31 kertaa me 12, kun mekin kuitenkin jonkun verran hyökättiin rimalle, mutta täytyy katsoa videolta sitten mutta en mä usko, että tässä tuomareita me kaadettiin. Selvä. Sitten Tero, onneksi olkoon tietenkin. Kerropa sä, että mihin tänään ratkesi ja mihin sä oot tyytyväinen tämän päivän pelissä? No ehkä tyytyväinen lähinnä siihen, että miten me noustiin muutamasta aika
tilanteesta 15 pinna oltiin häviöllä tuossa siinä ekalla puoliajalla ja tavallaan noustiin siitä. Päästiin vähän sitten edelle taas ja sitten Kouvottaret otti kiinni. Jouduttiin jatkoajalle ja sitten taas jatkoajalla hoidettiin homma mun mielestä aika tyylikkäästi kotiin. Että siitä on ainakin tyytyväinen, että Kouvottaret pelasi erittäin fyysisesti ja se nyt oli vähän tiedossa, hyvin tiesi mitä me halutaan saada aikaiseksi tuolla ja ne otti niitä vahvuuksia pois, mutta niin kuin ehkä Joonas sanoi kanssa tuossa, että muutama semmoinen tilanne, että me jaksettiin pyörittää, niin saatiin sitten se onnistuminen siellä lopussa niin sen yhden hyökkäyksen ajalta, mutta totta kai meillekin tuli paljon menetyksiä 18, ja siitä suurin ehkä syy oli Kouvottarien hyvä puolustaminen myös, että vähän semmoisia niinku, ei hyviä menetyksiä tämmöisiä, mutta hyvä voitto, nyt päästään kohti pudotuspelejä pyrintöä vastaan ja mielenkiintoista nähdä mitä sieltä tulee. Selvä. Onko Terolle kysymyksiä? Sitten kiitoksia, palaveri on päättynyt ja Kouvottarille hyvää kotimatkaa. Ja lycka till playoffeihin. Kiitos samoin.